R-kioski tuo monien palveluiden kioski. City Market K-ryhmästä isoin. K-ryhmän pienin K-market. Saat pienemmät päivittäishankinnat. Prisma ja APC tuo S-ryhmän isoin. Sale pieni on. S-market välistä siitä. Ruokakauppoja. VR-junayhteydet sulle. Tallink, Silja Line, Viking Line tarjoaa sulle risteilyt. Poliisi, palolaitos, sairaala, terveysasema, sosiaalipalvelut, nää sulle sosiaaliapua antaa. Ostoskeskuksesta saat monenlaista. McDonald's, Burger King, Hesburger, jos sua hiukoo, pikaruoka siihen tehoaa. Finnair, Matkavekka, Matkapojat, Aurinkomatkat, Ikaalisten matkatoimisto, Matkoja sulle myy, Kappaal, Lindex, H&M, Kekäle, K-kenkä, sulle vaatteita myy. Löytötex, Verkkokauppa, Veikonkone, Puuilo, K-rauta, Stark, Apteekki, Sotka, Masku, Ikea, Motonet, Piltema, Tokmanni ovat esimerkiksi sekalaisia kauppoja. Telia, DNA ja Elisa sulle myy puhelin, liittymät edulliset. OP-pankki, Danske Bank, Säästöpankki, Nordea, sulle pankkiasiointi helposti käy. Erilaiset urheilutapahtumat, konsertit, teatterit ja elokuvat viihdettä tuovat. Ravintolat ja kahvilat piristystä elämään tuo. Myös muita yhteiskunnan hyötypalveluja tarjoaa tämä yhteiskunta. Pintaraapaisu, mitä et ole ennen tohinassa huomannut mietiskellä syvällisemmin. Peruspalveluita näitä käyttää meistä jokainen.